Olkatuen pukeminen sujuu niin, että me laitetaan tämä tuki. Kokeillaan ensin, missä on olkapää, eli tuntuu hyvin, tässä tuntuu lavan alareuna ja toi olkanivelen alue. Asetetaan tämä tuen leveä kohta tähän olkapään kohdalle. Otetaan tämä hihna, mikä siitä lähtee alaspäin, näin, että se kiertää jalan ympäri. Mahdollisimman täältä ylhäältä ja kiinnittyy itsensä kiinni. Ja sen jälkeen kierretään vielä täältä selän ympäri. Noin. Ja katsotaan, että se asettuu napakasti siihen paikalleensa. No niin, ja nyt otin tämän pois jo sepulta. Ja tähän voi hyvin jättää tämän, silloin kun tämän riisuu, niin pujottaa sen tuolta alakautta pois, niin tähän jätää tavallaan lenkki valmiiksi, niin tämä on sitten helppo pukea uudestaan. Ja semmoinen kannattaa vielä huomata, että kun tätä kiinnittää tätä tarranauhaa, niin jos tämä on selvästi liian pitkä, niin tämän voi hyvin katkaista. Tässä on tämmöinen leikkuukohta, mistä tästä tämän ylimääräisen pätkän voi katkaista pois.